Hei, eli tervetuloa mukaan Zoomiin. Uh, me tässä Zoomissa käydään läpi premium-setti, eli 50 plus vinkkiä näiden tuotteiden käyttöön. Mä oon siis savolaisen Emilia. Ja tämä premium setti oli se setti, jolla mun Young Living polku alkoi muutama vuosi sitten. Silloin se setti sisälsi vähän erilaisia tuotteita, mutta aika niin yleensä melkeinpä samoja. Ja mä tykkään tästä setistä siksi, koska tämä on Young Living on kokonut tähän settiin tuotteet tai eterisiä öljyjä, jotka ovat joka päivän öljyjä. Ja mä huomaan sen, kun. Lähtee reissuun jonnekin, niin aika lailla nämä öljyt lähtee mun mukaan, mutta myös kotona niin näitä, näitä öljyjä tulee käytettyä ähm, ainakin viikoittain, jos ei jopa päivittäin. Ja Nyt mä joon teille 50 plus vinkkiä näiden öljyjen käyttöön, ja nämä vinkit on niin kuin suoraan meidän elämästä. Eli mulla on siis kahdeksan lasta ja mies, ja ollaan käytetty reilu kymmenen vuotta juurikin näitä öljyjä, uh, no melkeinpä päivittäin. Joten tiedän, että on, on paljon kokemusta, on paljon, uh, on paljon tullut käytettyä, ja mä sanon, että, että se kokemus, joka näiden käytöstä on tullut, on kyllä vahvistanut sitä, että päivääkään en elä ilman, ilman eteerisiä öljyjä. No mitä tämä premium-setti siis sisältää? Ne, se sisältää 12 eteeristä öljyä, joista on yksittäisiä öljyjä laventeli, piparminttu, lemon, frankincense ja sitten appelsiini, ja vanilja. Sitten siellä on sekoitusöljyjä, joka tarkoittaa sitä, että Gary, Young Livingin perustaja, on jo valmiiksi tehnyt, sekoittanut eri eterisiä öljyjä yhteen, joista on tullut joku erittäin hyvä kompo. Ja niitä on Digitse, Thieves, Purification, RC ja Stress Away. Ja itse asiassa mainitsematta vielä kopaa tuolla yksittäisissä öljyissä. Sitten se setti sisältää myös rollonpään, eli tällaisen, tällaisen uh, mustalla korkilla rolli, joka, voi, joka käy kaikkiin näihin öljypulloihin, joka on myös monikäyttöinen, eli kun uh, yhtä öljyä rullailee menemään ja sit sieltä öljy loppuu, niin se voi siirtää toiseen öljypulloon. Uh, ja mä vielä näytän tässä samaan, tietysti näette mun kuvan, niin, niin, niin helpointa uh, tämä on ottaa irti niin, että laitetaan korkki tähän hellästi ja sitten äh, sitä reunasta niin, että se ottaa sen tämän rollin mukaan. Ja miten tämä laitetaan tänne, niin on, äh, otetaan se tippalukko pois, rolli painetaan siihen ja sitten korkilla pyöritetään se rolli kiinni. Ja näin ollen, kun sitten avataan, niin se on se rolli siinä tukevasti paikalla. Sitten sisältää kymmenen käyntikorttia ja näytepulloa, tuotekuvaston, Discover Your Young Living Lifestyle-esite, eli tutustu Young Livingin elämäntyyliin esite, ja kaksi Ninksia Red uh, hedelmäjuomapussia. Sitten se myös sisältää diffuserin, jonka sä saat itse valita. Tämä Premium-setti sisältää siis, uh, voit valita siis kolmesta eri diffuserista, on toi Desert Mist, Ähm, siinä vasemmalla sitten Dewdrop keskellä ja sitten Aria, joka on se spa-luksus diffuusseri puinen ja lasinen siinä oikealla. Eli joku näistä kolmesta diffuusserista kuuluu siihen sitten premium-settiin. Okei, aloitetaanpa heti. Ja aloitetaan tietenkin yhdestä kaikkein suosituimmista ja eniten käytetyimmistä öljystä, joka on laventeli. Ja laventeliöljy, niin sillä on, voisi sanoa jopa miljoona eri käyttötarkoitusta, kun mä aina ajattelen näin tähän alkuun, jos sanotaan, että, että jos et tiedä, mitä käytät, niin käytä laventelia. Jos et tiedä, mihin sä käytät, käytä jalkapohjiin. Jos et tiedä, miten usein sä käytät, käytä vaikka 2-4 tunnin välein tippa. Ja miten sä laitat sen tipaan, niin laita pohja öljyn kanssa. Eli tämä on tämmöinen yksinkertainen, yksinkertainen vinkki eteeristen öljyjen käyttöön ja ennen kaikkea siis laventelin käyttöön, koska laventeli on juuri sellainen öljy, joka, joka on oikeasti niin monipuolinen ja monikäyttöinen. Ja tähän mä oon koonnut kuusi yksinkertaista vinkkiä. Ja ensimmäinen niistä on rentoutuminen. Eli laventelin tuoksuhan on tosi rentouttava. Semmoinen um, rentouttava, semmonen tasapainottava ja, ja, ja antaa semmoisen, niin että mikäs tässä ollessa fiiliksen. Jos sulla on nämä öljyt siellä, niin otappa ne, ne mukaan ja voit tuoksutella tässä mukana sitten. Itse käytän laventelia rentoutumisen esimerkiksi illolla, niin mä laitan diffuseriin, tipan tai pari laventelia ja sitten joskus yhdistän sen appelsiinin tai C-tripun kanssa, mutta joskus myös pelkästään ihan yksittäinkin. Eli sen tuoksu rauhoittaa sielua ja tasaa kiukkoa. No kukapa meistä ei sitä haluaisi. Sitten laventeli on erinomainen iholla. Eli jos tulee ihoon jotakin pieniä naarmuja tai, tai, jotakin kolhuja tai hyönteisten pistoja tai mustelmia, niin se ihanasti rauhoittaa ihoa. Tai itse asiassa pieniä, jos olet yhtä tohjelo kokki kuin emppu, niin, niin, pieniä palovammoja, jos tulee outspolta johonkin, johonkin, kuuman, kuuman pannun reunaan, niin mä laitan laventelia siihen, koska se ihanasti rauhoittaa. Ja laventelia voi sekoittaa myös samppoon joukkoon. Ja samppoon myöskin kannattaa valita paras mahdollinen ja Hie ja, ja Young Livingilla on myös tarjolla samppoita. Eli sinne, sinne sekaan 3-5 tippaa, niin se ihanasti, ihanasti antaa hiuksille myös sen tarvitsevan tuen. Ja iholle käyttäessä niin la, ää, laventeliöljynä on tosi hellä, mutta jos se on ihan täysin uusi öljy sulle, niin mä suosittelen aina pohjaöljyn käyttöä siihen ja Young Livingilla V6, pohjaöljy erinomainen siihen. Mutta esimerkiksi jos mulla vaikka tuossa niin on rakkula kädessä, niin mitä mä teen, niin mä laitan siihen suoraan, suoraan näin äh, vähemmän kuin tippa, sanottaisiko näin, koska se on, se on aika, se on tosi hellä, hellä iholla ja pystyy näin niin käyttämään. Makkariin tee oma suihkepullo, eli lasipullo, vaikka semmoinen, pieni lasipullo, johon sä laitat vettä melkein täyteen ja sitten kolme vai tippaa laventelia ja sitä sitten voi suihkuttaa petivaatteisiin ennen nukkumaan menoa. Joten se tuo semmoisen ihanan rauhoittavan tuoksun sinne koko makkariin. Kodinhoidossa ää, laventelipullo on mulla aina pyykinpesukoneen päällä, eli laitan sitä yksi vai tippaa pyykin sekaan sinne pesuaineen joukkoon ja pesuaineena mä käytän Young Livingin tiispesuainetta. Ja ennen kaikkea noitten uh, liinavaatepyykin joukkoon mä laitan sitä. Tai sitten myös liinavaatekaappiin laventelijan huippu, eli vanutuppoon. Niin vanupalloon laittaa yksi vai kolme tippaa ja sitten se vanutuppo sinne, sinne liinavaatekaappiin, niin se siellä kivasti, kivasti tuo sitä hyvää tuoksua niihin, niihin, niihin um, lakanoihin ja muuhun ja sitten pitää kaikki ylimääräisyykset pihalla. Keittiössä, no mä sanoinkin epäonnekkaan kokkaajan keittiööljy, eli rauhoittaa ihanasti ihoa. Mutta laventeli tulee myös plusöljynä. Ja tässä on mulla se plusöljy, Eli plusöljy on tämmöinen valkoisella etiketillä oleva öljy, joka on Euroopassa ravintolisää suosituksen saanut. Ja tätä öljyä sitten laventeli plussana siis, niin voi käyttää jäätelön sekaan, hillojen, marenkien, kermavaadon tai keksien, laventelikeksien tai minkä tahansa ähm, herkun ähm, aromiksi tai maustamiseen, niin laventeli on aivan ihana. Ja sitten kevät. Eli keväällä laventeli on aivan ykkösöljy monella ihmisellä, eli laittaa just laventeli plus, sitten myös sitruuna plus ja piparminttu plus, eli se, sitä tulee llp kompo niin laittaa sitä vaikka tuohon kasviskapseliin kaikkia yksi vai kolme tippa ja loput sitten pohjaöljyä ja, ja, ja ottaa sen kapselin sitten niin usein kuin on tarvessa. Mä myös olen tehnyt näistä kolmesta öljystä, laventeli, lemon ja piparminttu, niin rollon mulla ei ole tässä sitä nyt. Mutta rollon niin sekoittanut, sekoittanut, laittanut kaikkia semmoinen 5-7 tippa ja sitten v 16 päälle. Ja se on mun hajuvesi, se on aivan ihana, ihana tota niin, niin tuoksuna, yhdessä. Mutta myös Diffuserissa nämä kolme öljyä on erinomainen sekoitus keskenään. Ja se, Monella varsinkin tämä kevät voi tuoda haasteita, kun kaikki puhkeaa kukkaan, niin tämä kompo on semmoinen erinomainen ulkoiluöljy sekoitus siihen. No nyt me lähdettiin jo niinku ihan rullaamaan niinku ihan viimeisimpään, niin otetaanpa takaisin tänne, tänne seuraava. Eli piparminttu. Piparmintusta mä mainitsinkin jo erinomainen siinä laventelin ja lemonin kanssa, mutta piparminttu on myös aivan huippu, huippu ja monipuolinen öljy. Käytän tätä öljyä päivittäin. Eli aivoille terävyyttä. Ja, no, tämä ei ole nyt plusöljy, mutta tota, niin plusöljyssä on ihan samaa sisältöä. Mä näytän, miten mä teen tipan peukalon päähän ja sitten peukalo kitalakeja. Ja, ja Mä oon tehnyt tätä niin monta kertaa ja niin monta vuotta, että tämä ei tunnu enää niin vahvalta, mitä se tuntuu, kun sen eka kertaa tekee. Mutta tämä on semmoinen, kuulokkaan on vähän pöljäkanka. Tämä on sellainen, joka tuntuu, että se raikastaa koko pään. Tiedätkö se joskus sellainen olo, että on semmoinen tunkkanen olo? Ja ennen kaikkea tunkkanen olo tuolla aivokopassa. Niin piparmintuu. Se selkeyttää nimittäin koko pää. Niin kuin koko pää. Mutta myös, jos ei halua kitalakeen sitä laittaa, piparmintu plus öljyä, niin vaan haluaa niin muulla tavalla selkeyttää pää, niin sormenpäihin piparmintua tipaat ja sitten vaan tänne hieroo tänne, hieroo tänne aivokalloon ja, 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 hiusten sekaa ja pyörittelee ja antaa sitten sen piparmintun tehdä tehtävänsä. Piparmintun kanssa kannattaa olla varovainen taas siinä, että sitä ei laita tähän ihan silmi, niin kuin silmiin, koska no, kokemuksesta sanon, että joka viikko sen teen, mutta mitä mä teen siis vahingossa. Nyt kun mulla on kädessä, niin mä huiskasen mun silmää, silmää mun sormen ja no, sehän tietää sen, että rupeaa vettä valumaan ja näin ollen näin itkettää, mutta se menee nopeasti ohi. Eli piparminttu ja silmä ei oikein ole hyvä yhtälö keskenään. Ja jos näin tapahtuu, niin sitten vaan tuota V6 voi laittaa sitten siihen, vaikka silmäni se rauhoittaa taas sitä imeytymistä. Ää, piparminttu on myös erinomainen vatsalle. Ja laitan tipaan pari kämmenelle V6 kanssa ja sitten hieron vatsalle sitä. Ja se on oikeasti ihana tunne. Kannattaa kokeilla ja erityisesti ruokailun jälkeen, koska se niin kuin viilentää ja se tuo semmoisen... Niin on jotenkin semmoinen niin raikkausöljy, tsemppiöljy. No niin kuin seuraava onkin. Laittaa tipan kämmenelle ja sitten laittaa kasvoille kupiiksi ja hengittää sitä raikasta, raikasta, raikasta piparmintu oikein syvälle sisään. Ja tämä kannattaa tehdä itse, eli aikuisen koska äh, sillä tavalla huomaamaan sen, että tässä on todella voimakas aromita on todella jytyä tavaraa. Ja se on, se jytyä tavaraa, koska tämä pullo sisältää sataprosenttisesti piparmintoa. Joten sen takia piparmintua ei kannata äh, käyttää vauvoille eikä myöskään lapsille. Juuri sen takia, kun sä itse testaat sen, niin sä huomaat, että se on niinku semmoinen, että huh, hetkinen, mitä täällä niinku tapahtuu? Joten Joten lapsille ja vauvoille löytyy muita, muita huippuja öljyjä, mutta piparmintu on aikuisten öljy, jos sanottaisiin näin. Ja sitten kun sulla on kädessä sitä, kädessä sitä öljyä ja sä oot tuoksutellut sitä, niin se on tsemppiä elämää pullossa, loput hieroa just hartioille ja hartioille ja niskalle. Ja ai, että saat nauttia hetken sitä viilentävästä energiasta ja siitä tunteesta, kun se menee tuonne ihanasti lihaksiin. Ja sitten mitä mä myös käytän piparminttua, niin ää, kun treenaan, käyn kuntosalilla, niin mä laitan piparminttu plussaa, mun, mulla on tämmöinen lasipullo, niin mä laitan piparminttu plussaa sinne aina niin kuin tipaan ja sitten tota, niin, niin, se, niin kuin emulkoita. emmo, miten se sana menee, mä sanoin että emulkoida, ää, suolan, suolan sekaan, niin se sekoittuu paremmin sitten sinne veteen, mutta sitten kun on urheilemassa, treenaamassa, niin, niin on kiva hörppiä sitä piparminttuvettä, koska se on semmoinen, en mä tiedä, mutta mä huomaan ison eron, kun mä, kun mä urheilen silloin, kun mä käytän piparmintua ja kun mä en käytä. Eli mä tiedän, että piparmintulla on ihan, ihan lähtemätön vaikutus siihen liikuntasuoritukseen. Oi, piparmintu on kyllä huippuöljy kaikin puolin siitä, siitä, se, on kyllä, se on kyllä monipuolinen öljy. No sitten sitruuna. Ja no sitruunakaan ei kyllä jää pahemmin varjoon näiden kahden öljyn rinnalla, koska sitruuna on myös erittäin, käytän sitä erittäin paljon. Ja sitruunassa on sellainen juttu heti alkuun, niin kesällä kannattaa olla varovainen sitruunan, mutta myös sitrusöljyjen kanssa ja auringon kanssa. Eli ei, millo, ei koskaan kannata laittaa sitruunaa kasvoille tai paikkoihin, jotka on kosketuksessa auringon kanssa. Ja minkä takia? Niin sen takia, koska ähm, se, siitä voi tulla palovamma. Koska sitruunaöljy on kylmäpuristettu, niin näin ollen siinä on, siinä on ne kaikki ainesosat siihen, että se ei sovi auringon kanssa yhteen. Eli kannattaa varsinkin kesäisin, niin kannattaa valita muut ihoöljyt kuin sitruuna ja sitrukset. Mutta mikä on sitruuna sitten? Mihin mä sitä käytän? Niin selkeyttämiseen. Ah, oh, sitruuna on aivan ihana öljy lisätä. Ja yleensäkin sitrusöljy, mä voin puhua ihan yleisesti myös muistakin sitrusöljyistä, niin diffuusserin muiden öljyjen kanssa. Mutta myös yksistään. Se antaa semmoisen kevyen olon, ja auttaa keskittymään. Se tuoksu vapauttaa ja se avaa mielen aa, vastaanottavaiseksi. Joten tuloksena on tietenkin iloinen ja toiveikas olotila. Mutta te, te saatte tämän saman fiiliksiä pelkästään siitä, kun tuoksuttelette tätä sitruunaöljyä. Koska se tuoksu on juuri sellainen, joka niin kuin, joka tuo sen, sen tsemppi fiiliksi. Piparmintun tavoin. Pyykkiin sitrusöljyt on aivan ihania. Ää, raikastamaan pyykkiä ja erityisesti valkopyykin sekaan mä käytän ää, sitruunaa ja siivoukseen. Huippu, huippu. Ää, käytä yksi vai kaksi tippaa lemonia poistamaan purkkaöljy, rasva tai liimatahrat. Eli jos on vaikka seinin piirrettä pöydälle piirretty tusseilla, niin siihen sitten sitruunatippa ja sitten veden kanssa. Anta se hetki olla siinä ja veden kanssa sitten Puhdistaa pois ja tietenkin käyttää tätä Thieves-yleispesuainetta siinä rinnalla. Tai sitten laittaa siivousveteen pari tippaa tai sitten tekee sen suihkepullon juurikin tästä Thieves-yleispesuaineesta, johon sitten laittaa muutaman tipan sitruunaa. Sitruuna tulee myös plusöljynä eli ravintolisäöljynä, eli veden juomiseen niin sekoittaa sinne eka emulkoisen suolan, hunajan tai sokerin kanssa, ja sitten laittaa sinne veden sekä. Mä tykkään, mä tykkään käyttää suolaa, että muutama, niin kuin tommonen, mikä, mikä se nyt onkaan, hippunen, <laughs> hippunen suola, suolata, niin, niin, niin ja sitten sekoitan, sekoitan sitruunan siihen, ja sitten hörpin sitä. Se on myös erinomainen puhdistamaan hedelmiä ja vihanneksia, eli laittaa hedelmät veteen, ja Veteen, ja sinne sekoittaa muutaman tipan sitruuna ja laittaa, ähm, laittaa likomaan hedelmät ja vihannekset sinne, joten se puistaa niiden pinnat kaikilta säilyntäainilta lialta ja roskalta. Young Livingillä on myös tuote, joka on erinomainen siihen niin kuin tehty, joka on tämä puhdistus, ähm, hedelmien ja vihannesten puh puhdistusaide. Ja tämä on se, tämä on se jota mä käytän kaikkein eniten, mutta jos mulla ei jo ole tätä satu olemaan tuolla keittiössä tai mukana matkassa, niin sitruuna on sitten se erinomainen kakkonen siihen. No niin, sitten mennään frankincenseen. Ja frankincense on sellainen, josta mä en itse asiassa alussa tykännyt näistä öljyistä, mutta siitä tuli äkkiä mun ikisuosikki ja tänä päivänä mä käytän sitä joka ikinen päivä. Eli Frankki on ihana öljy äh, tasapainottumiseen. Ja sen, sen, sä huomaat taas, kun sä pelkästään mulle tässä Frankissa, se on pelkästään kun sä tuoksuttelet sitä öljyä, niin sun hengitys syvenee. Ja näin ollen se tulee vaikuttamaan pelkästään sen öljyn tuoksutteleminen, vaikuttaa siihen, että hengitys syvenee ja tasapainottuu ja rauhoittuu. Niin se tulee vaikuttamaan aina siis hermostoon asti positiivisesti. Eli Frankincense on erinomainen öljy diffuussiroida silloin, kun sä kaipaat rauhoittumista ja tasapainottumista tai myös meditaation tai rukouksen tai ää, rauho siis rauhoittumisen yhteydessä. Frankisen mä käytän ihoseerumina, eli se on yksi itse asiassa vanhimmista, vanhimmista eteeristä öljyistä ja sitä on käytetty jo tuhansien vuosien ajan ihon hyvinvoinnin tukemiseen, joten tadaa, lisättää siihen sun seedlings-voiteeseen tai siihen kasvo, kasvo, blooming kasvo, tuota niin, niin voiteese, sä käytät. Ah, tämä tuntuu aivan ihanalle, ihanalle iholla. Ja erityisesti ikääntyvällä iholla äh, Frankisen se on erinomainen. Fokuksen lisääntymiseen. Tässä huomaat sen tuoksusta sen, että sillä on oikeasti erittäin hyvä vaikutus siihen fokusoimiseen, kuten myös piparmintulla. Eli laita tippapari käteen ja hiero tänne korvien taakse tai niskaa ja sitten vaan tuoksuttelet sitä, niin, niin, niin kato mitä tapahtuu keskittymisessä ja tarkkaavaisuudessa. Mieliala. Eli Frankisen sen tuoksulla on aivan vallaton, vallaton vaikutus myös meidän ää, mielialaan. Ja se sen tuoksu voi vaikuttaa itsevarmuuden lisäämiseen sekä pelon tunteiden lievittämiseen. Eli se on sellainen turvaöljy. Ja sitten vielä iholla, jos tulee vaikka rakkula, kuten mä näytin mulla rakkula tossa, niin, niin laitan siihen laventelia, mutta myös frankisen se on erinomainen siihen ihon, ihoa rauhoittamaan. Ja kaunistajana, eli lai, mä laitan itse itse joka päivä sitä mun äh, leikkausarpeen, kun mulla on tehty noi sektiot, niin, niin laitan sitä leikkausarpeen joka ikinen aamu. Frankin se löytyy mulla tuolta äh, vessasta, koska mä haluan, että mun leikkausarpi on kaunis ja mä laitan sen korjaamaan sitä ihoa siellä kaikkea, mitä se pystyy käste tekemään siellä. Ja on siis käyttänyt joka päivä. En edes tiedä kuinka monta vuotta. ja... Tadaa, jatkan. En lopeta. No sitten mennään tähän Thieves-öljyyn. Ja mä näytinkin teille jo tässä tuotteita, tätä Thieves-pyykinpesuainetta ja yleispesuainetta ja hedelmien puhdista. Ja onhan tästä vielä vaikka mitä muutakin tästä Thieves-öljystä kehitelty. Eli tämä on semmoinen niin Superman-öljy. Ja sen takia siitä on tehtykin erinomaiset siivoustuotteet, noin noi hammastahnat ja, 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 pyykinpesuaineet ja astienpesuaineet ja niin edelleen. Mutta Thieves öljynä on erinomainen myös diffuuserointiin ja erityisesti syksyisin ja talvisin, niin Thievesia on mulla aina kotona. Tunteisiin, miten tiis vaikuttaa, niin se tuoksu voi vaikuttaa negatiivisia tunteita puhdistavasti ja poistavasti sekä voi koottaa ja energisoida mielialaa eli diffuuseri laittaa, niin se sieltä leviää joka paikkaa. Mutta myös jalkapohjiin käytetään päivittäin syksyisin ja talvisin, eli mä oon tehnyt äh, tiivsistä valmiin kanssa tämmöisen rollonpullon, eli laitan siihen noin yksi osa Thievesiä ja sitten loput V6, eli pohjaöljyä. Ja Thievesöljyä kun käytetään iholle, niin kannattaa aina Tota niin, niin laimentaa juuri sen takia, kun tämä on tujuöljy. Ja näin olen sitä on sitten helpompi myös levittää. Ja sitten myöskin, miten se on hampaille aivan ihana öljy. Mulle Thieves on ollut pelastus silloin, kun tulin Young Livingin polulle mukaan, niin, niin, niin tippa sormen päähän vaikka pohjaöljyn kanssa, ja sitten levittää just tänne iken ja hampaisiin. Ää, mä laitan aika usein myös hammastahnan sekaan. Hammastahnan sekaan, joten kuten sanoinkin jo, on tujua, joten käytä pohjaöljyn kanssa. Siivoukseen, eli lisäpuustia sinne puhdistamiseen, niin 2-4 tippaa siivoussankkoon, tai sitten voi tehdä oman suihkepullon äh, pintojen puhdistamiseen. Ja, ja, ja... Tiivs on siihen erinomainen, mä mainitsin jo aikaisemmin sitruunan, mä käytän myös piparmintua. Äh, piparmintu varsinkin keväisin on erinomainen, jos tulee muurahaisia talon sisään, niin ne ei tykkää oikein piparmintusta, niin piparminttu suihkepullo on siihen hyvä. Ja, ja sitten no oikeastaan kaikki tuoksut, mistä tykkään, niin niitä voi käyttää siivouksia. Mä tykkään käyttää eri tuoksia, eterisiä öljyjä siivouksia, juuri siksi, koska sehän jää elämään siihen ja se on se tuoksu, mitä sitä saa. Tiis tulee myös plusöljynä, eli se äh, ravinto lisää öljynä, eli se antaa mausteisen sävähdyksen, kun ti lisää tiivis plus äh, öljyä, vaikka teehen. Ja se on just semmoinen, jos tuntuu, että ei oikein ole hyvä olla, niin se tuntuu erinomaisella sitten juoda teen mukaan. No hei, sitten appelsiini, meidän aurinkoöljy. Ai että. Eli appelsiini, sitruunan tavoin, energeettinen, iloa tuova, innostava, raikas, semmoinen keveä, valoisa, heleä öljy. Eikö näin? taaskin se tuoksio kertoo sen, että minkälaisen tunnetilan tämä öljy nostattaa. Appelsiini tulee myös plusöljynä, eli sitruun on tavoin erinomainen lisätä veden sekaan ja sitä nauttia sitten pitkin päivää. Mä itse juon päivittäin sitrusvesiä, mä oon juonut kymmenen vuotta, joten en tule juomaan hamaan tappiin asti. Appelsiini plusöljy on myös erinomainen laittaa hammastahnaan sekaan kuten mä äsken puhuin tiisistä, ja, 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 minkä takia niin tuloksena voi olla valkoisemmat hampaat ja hyvän tuoksuinen hengitys. Mieliala, no niin kuin mä kerroin jos appelsiin ihan kutsutaan iloöljyksi. Se tuo toivoa, lohtua ja iloa päivään, joko suoraan pullosta tuoksutella tai sitten laittaa diffuusseriin. Ja appelsiini on, vaikka se on tämmöinen raikas ja iloöljy, niin se on ihana iltasin diffuserissa tuon laventelin kanssa. Uh, ehkä juuri sen takia, kun se on semmoinen turvaöljy kanssa ja semmoinen lohtua tuova, niin se on ihana, ihana tota niin, Se on hyvä vastapaino tuolle laventelin uh, vahvalle kukkaistuoksulle. No niin, stress away! Mä en kyllä tiedä, mitä tästä kannattaa edes sanoa, koska nimi kertoo kaiken. Mullahan siis stressoveissa on rollonpullo, rolli tässä päällä aina. Ja minkä takia? No sen takia, koska sitä on helppo laittaa, kun se on valmiiksi laimennettu, niin sitä on helppo levittää sitten aina tarpeen tullen. Ja silloinkin, kun tuntuu, että ei ole tarve. Koska stressovei, avaa on se kaikkein yksinkertaisin sääntö tähän. Eli tämä on kehitetty erityisesti stressitilassa olevalle ihmiselle. Tuoksun rauhoittava vaikutus voi antaa päivään aivan uuden käänteen. Avaa vain korkki ja tuoksuttele. Kuinka moni tekee niin? Avaa vain korkin ja tuoksuttele. Ja jos laittaa vielä rollin päälle, niin sitä voi sitten ihan rauhassa rollailla kanssa, kun se on niin helppo käyttää. Ja häviääpä tekosyyt siitä, että Vitsi, kun mulla on niin monta asiaa menossa. On kaikkea elämä, tota niin, niin, ähm, miten mä selviän tästä kaikesta, niin stressipullo kädessä tai taskussa ja sitä aina tietyn väli ajoin aina iholle levittelee, niin se antaa ihanan, ihanan tota niin, niin tsempin siihenkin päivään, jolloin tuntuu, että kaikki kaatuisi päälle rauhoittumiseen, hiero -öljyä tähän ranteisiin tai korvien taakse ja sitten tärkeää aina tuoksutella. Tai sitten diffuusseriin. Itse asiassa stressove on aivan ihana sitrusöljyjen kanssa diffuusserissa myös. Kylpyveteen. Laittaa suolaan, suolaan muutaman tipa ja sitten sekoittaa sen suolan sinne kylpyveteen, niin sitä kautta sitten pääsee nauttimaan oikein stressittömästä, rentouttuvasta kylvystä. No sit Copaiba. Ja Copaiba on mielenkiintoinen öljy sen takia, että se jää vähän varjoon. Ja, ja, ja kuitenkin Copaiba on paljon käytetty öljy meidän kotona. Ja tätä mä kutsun suurennuslasiöljyksi. Eli kun kopaipaa laittaa muiden öljyjen mukaan, esimerkiksi vaikka vaikka niin tekee rollin sekotuksen tai muuta, niin se vahvistaa niiden muiden öljyjen vaikutusta. Kopaipa on myös helläöljy, vaikkakin siinä on paljon poweria, mutta se on hyvin helläöljy ja joskus jopa tuntuu, että sit pullosta ei oikein saa edes kunnolla sitä tuoksua, tuoksua läpi, kun se on semmoinen syvä maapuutuoksu. Joten se on myös erittäin hyvä hartioille, laittaa pari tippaa kämmenelle pohjaöljyn kanssa ja sitten levittää tänne kolottaville ja jännittyneille hartioille ja niska. Että myös sillä on kyky sen aromilla niin kuin maadoittua ja keskittyä tähän hetkeen. Eli se luo, sen tuoksu tuo turvallisuutta ja maadotusta. Eli sen, sä pääset tämän tunnetilan kokemaan pelkästään tuoksuttelemalla sitä. Ja sitten hampaat kanssa erinomainen jos on kutitusta ikeenissä, niin kopaipa. Pohjaöljyn kanssa tuo aivan ihanaa rentoutumista. Eli juuri näin. Pohjaöljyn kanssa hieroostata sormen päällä sinne ikeniin, niin se kyllä on ihanan tuntuinen. No sitten vanilla. Vanilja on tunnelman luoja. Se on semmoinen herkkä, herkkisöljy. Siinä on lempeä ja kaunis aromi. Eli todellinen tunnelma ja Vanilja mulla on aina diffuusserin luona juuri sen takia, kun se on aina se ekstra lisää, jonka mä aina lisään. Hajuvesi. Mun yksi ystävä kertoi mulle, että sen luottohajuvesi on kolme tippaa vaniljaa ja kolme tippaa appelsiin ja loput v Tuo lempeyttä elämään. Ja tämä sekoitus, yksinkertainen sekoitus on niin... Mwah, se on niin semmoinen lempeä, naisellinen, yksinkertainen, mutta niin vaikuttava tuoksu. Suosittelen kokeilemaan. Erinomainen sekoituksi, eli tuo kivan vivahteen, ää, ja sitten rentouttaja, eli jo tuoksu tekee tehtävänsä. Purification. Purification, yksinkertaisesti hajujen neutralisoija. Eli se puhdistaa ilmaa ja neutralisoi vastenmielisiä hajuja, kuten tupakan savua, hometta, kattilaan poltettua ruokaa. Ja yksinkertaisin ja helpoin tapa käyttää tätä on juuri laittaa diffuusseriin ja antaa siellä pöhistä. Purification on myös hyvä pyykinpesuun. Ja treenivaatteiden sekaan mä laitan, mä laitan purificationia ja ihan joskus kun äm, laitan siis likomaan treenivaatteet, niin mä laitan sinne mukaan purificationia, koska se sillä on ihan erinomainen kyky poistaa treenivaatteista hienhaju. Mutta myös puhdistamaan vaikka kengät. Laittaa tipaan pari kenkiin, äh, kumppareihin. Äh, siis tieksää, miltä tuntuu laittaa kengät jalka, kun tuoksuu purificationilla? Siis se niin tuntuu, että niin kun, nyt lähtee. Ja meidän talo, taloudessa, kun on paljon poikia, niin, Purification, erinomainen niiden jäkiskassiin. Nyt kun laitettiin kaikki talvikamat tuonne vintille, niin sinne joka jäkiskassiin meni Purification ja tippa pari tuon kesän yli, koska se tiedän miltä tuntuu syksyllä avata taas se jäkiskassi, kun se on ihanan tuoksuna. Myöskin meidän matkalaukuissa on vanutuppo, jossa on Purificationia. Purification on myös erinomainen kesäöljy, eli ulkoilemaan, kun tahtoo lenkkeillä rauhassa metsässä, niin mä laitan purification ja tipan pari käteen ja sitten hieron mun ähm, vaatteisiin, takkiin, hattuun, hiuksiin. Tai sitten mä oon tehnyt valmiin suihkeen, jota mä sitten suihkuttelen ennen kuin mä lähden lenkille. RC. RC-öljy on meidän rintakehän avaaja. Eli öljy, joka vie meidät, siis tää on, te taas tuoksulla saatte, saatte päästä tähän kiinni, mutta se on siis öljysekoitus, joka sisältää eukalyptusöljyä, myrttiä, ähm, meiramia, mäntyä, laventelia, piparminttua. Eli tämä on sellainen öljy, kun sitä levittää tähän rinnalle pohjaöljyn kanssa, niin se tuntuu, että jos on vähän sellainen niin kuin sulkeutunut olotila tai fiilistä tai tiedätkö, tiedätkö, kä, niin kuin on semmoinen niin kuin käpertynyt olo, niin silloin kun levittää ärseitä, niin se tuntuu, että se oikein avaa ja auttaa vastaanottamaan kaiken, mikä antaa tulla. Ja <coughs> kun ihminen on auki näin, niin silloin tietenkin hengitys kulkee paremmin, silloin on helpompi olla, on paljon itsevarmempi olo, niin RC on se, joka vie meidät, meidän olkapäät ja fartiat tänne taakse ja me taas seisotaan ryhdissä. Eli erinomainen öljy laittaa pari tippaa kämmenelle, pohjaöljyä siihen sitten levittää tänne rintalastalle ja siinä samalla sitten avata sitä koko olemusta. Ja näin ollen hengitys alkaa kulkemaan paremmin ja tunnetila kohoaa ja tunnetukokset häviää. Eli myöskin äh, annetaan sen mielen ja rinnan avautua. RC on myös erinomainen diffuserissa tuomaan raikkautta, niin kuin eukalyptykset on sellaisia raikkaita ihania, ähm, niin ihania öljyjä. Joten RC on semmoinen avaava uudistaja, puhdistaja ja raikastaja öljy. No RCstä on hyvä hypätä digitseen, koska digitse on sellainen öljy taas, kun sitä eka kertaa tuoksutteli, saattaa olla, että öö, mikä tämä sekoitus on? No niin, koska kysehän ei ole aina siitä, miten hyvälle ne tuoksuu, vaan mitä se öljy sitten meissä tekee. Eli Digits ei välttämättä ole se maailman paras tuoksu, mutta kun se laittaa tota niin, niin käytäntöön, niin siihen rakastuu. Ja mitkä on ne asiat, mihin mä käytän digitseä? Niin, Mä laitan tipaan pari kämmenelle ja pohjaöljyä sit siihen ja sitten hieron mun vatsalle se rentouttaa olotilaa ja se tuo semmoinen olo, että ah, nyt taas jaksaa. Ja nyt mä puhun taas varsinkin ruokailun jälkeen. Tiedätkö, kun sä oot syönyt tosi hyvää ruokaa, pikkasen liian paljon. Ja varsinkin kesällä, kun tykkää syödä kaiken maailman grilliruokia ja muuta, niin niissä se rasvapitoisuus on potenssiin sata. Niin, niin ai että tuntuu hyvälle, kun laittaa sen jälkeen digitsee. Tulee semmoinen olo, että ah. Tätä voisi tätä tunnetilaa voisi vaikka elää koko loppupäivä. Eli suoliston hoitajaksi myös te tyhjää 15 ml mm öljypullon sekoitus, 10 tippaa digitsiä, 10 tippaa piparmintoa, loput v 6 ja sitä sitten myös voi hieroa, hieroa, sitten suoraan, eli on valmis, valmis sekoitus sitten antamaan rakkautta suolista matkustamiseen. Digitse kannattaa aina ottaa reissulle mukaan. Eli jos vatsalla reagoi erilaisiin tilanteisiin, niin, niin, niin kun me, jotkut meistä stressaa vatsalla, ää, tai tulee semmoinen niin kuin, tiedätkö, ällöttävä olo, semmoinen niin tuntuu, että mitä tässä tapahtuu seuraavaksi, niin Digitse antaa silloin, antaa silloin laittaa vatsalle ja, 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 voi lisätä myös piparminttua kaveriksi. Mutta sitten jos vatsan, vatsan kautta myös tunteita kokee, niin puhutaan tuosta niin pahasta olosta, niin silloin aroma is on siihen erinomainen. Eli tiedätkö, jos joku asia jännittää tosi paljon, tulee semmoinen niin kuin siitä, että mä en tiedä, miten mä tästä selviän. Tiedätkö, voi jopa, me sen takia, kun mä mua jännittää niin paljon. No stressu ei saattaa siihen olla erinomainen öljy tuoksutella, mutta myös, jos se, jos se, jos se tunnetila menee fyysisy, fyysiseen tunteeseen ja fiilikseen, niin aroma iissiä tänne vatsalle, niin se saattaa myös aiheuttaa sen, että se rentouttaa sun koko olotilan. Ja ennen kaikkea sen, että jos sulla on joku puhe tai joku esiintyminen tai joku työpaikka haastattelu tai joku sen, että ne no, et on nyt siellä niin kuin lähde oksentamaan, koska kysehän ei ole siitä, että sulla on oksennustauti, vaan kyse on siitä, että sä jännität sun vatsalle ja se tulee se tulee tota niin, niin fyysisesti, fyysisesti tota niin, niin esille. Energia kannattaa kokeilla tuoksutella kädessä tai suoraan pullosta ja digitseä. Ja, siis tämä on niin huippu öljy, kun tämä auttaa fiilistelemään siinä, että mille tämä öljy oikeasti tuoksuu ja mitä tunteita se musta herättää. Joten mä rakastan digitseä sen takia, koska se on sen verran erikoinen öljy. Mutta myös sen takia, koska sen miten se toimii, niin on ihan ykkösjuttu. Hei, me käytiin kaikki 12 öljyä läpi. Miten tässä meni näin nopeasti? Musta tuntuu, että mä just vasta pääsin vauhtiin. Hertti leijaa. Eli hei, kuulitte mun paljon puhuvan tuossa matkalla pohjaöljystä. Niin tässä on maailman paras pohjaöljy. Tämä ei kuulu tuohon premium-settiin, mutta tämä kannattaa ehdottomasti tilata, jos ei ole ekassa tilauksessa, niin viimeistään toisessa. Pohjaöljynä voi käyttää myös on niin kookosöljyä noita, noita, äh, tai auringonkukkaöljyä tai näitä erilaisia kasvisöljyjä, mutta henkilökohtaisesti mä en koskaan käytä niitä, koska mä käytän tätä. Ja minkä takia mä käytän tätä, niin se tulee tuommoisessa pum pumppupullossa. Ja sitten pystyy tilaamaan semmoisen isomman täyttöpullon, eli josta sitten aina täyttää tuohon pumppupulloon öljyä. Tämä on todella riittosaa. Tätä on helppo levittää. Ja sitten toinen, täydetä tahroja. Tämä on, niin on vaan ihan niin kun, niin kun number one niin kuin lisäjuttu tuohon öljyydyn yhteyteen. Eli jos sulla ei vielä ole tätä, heti lisättää seuraavan tilaukseen. Jos sulla on tämä, niin, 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 huippujuttu. Käytä sitä ahkerasti sun öljyjen kanssa. No mitä sitten sen jälkeen, kun on premium-setti otettu haltuun ja lähetty? otettu tota niin, niin käyttöön. Ja kuten näin, tuossa oli 50 plus koke, niin kuin erilaista käyttöidea ja kokemusta, jota meidän perheessä on käytetty. Ja nyt kun mä tiedän tuhansia öljyiliöitä ympäri Suomen ja maailmaa, niin mä uskon, että kaikille näille, mitä mä just kerron, niin löytyy paljon enemmänkin. Mutta siis, elämähän ei, elämämme ei pelkästään pyöri kyseisten öljyjen ympärillä, vaan olemme ottaneet askeleita myös eteenpäin. Eli hävitetty vanha ja otettu uusi tilalle. Eli Young Livingin tuotteethan ei ole tarkoitettu täyttämään meidän kaappeja ja varastoja, ja ei todellakaan, vaan ne on tarkoitettu korvaamaan ne nykyiset tuotteet, joita siellä kotona käytetään. Ja se oikeasti kannattaa niin kuin monessakin eri suhteessa. Mä oon huomannut sen, että hävittäminen ja uudistaminen on tuonut meille taloudellisen hyödyn, esimerkiksi tämä Thieves yleispesuaine, niin tästä yhdestä, tämä on tiivistettä, niin tästä yhdestä pullosta saa 30 suihkepulloa. Ja tämä maksaa joku 26 euroa, eli luonnonmukainen, puhdistava, toimiva, aito, hyvän tuoksunen niin kuin puhdistusaine maksaa alle euron. Kerttileijaa sä et mistään marketista saa sillä hinnalla, ja, tai jos sä saat, niin sä saat jonkun täynnä myrkkyä olevan ehkä, mutta siis hellurei, numero yksi, mä huomasin, että tämä oli taloudellinen säästö, kun mä vaihoin Young Livingin, Young Livingin. tein hävitä ja uudista ää, tota niin, niin, prosessin meillä kotona, mutta myös ää, mä oon huomannut elämänlaadun parantuvan, ja parantuvan siinä, koska me ollaan poistettu meidän kotoa haitalliset ja myrkylliset kemikaalit. Mä sanon, että tällä hetkellä on yksi haitallinen kemikaali niin tietoisesti ostan kaupasta, joka on kiinni. Se on tällä hetkellä ainut semmoinen mun niin haitallinen kemikaali, jota, jota mä käytän tietoisesti kotona, mutta siis... Mä en edes tiedä, mitä kaupan siivoushylly sisältää. Mä en edes tiedä, mitä siellä on. Mä oon mä Suomessa asunut kuusi vuotta, ja mä en oo kertaakaan edes käynyt siellä hyllyllä. Mulla ei ole mitään tietoa siitä, mitä suomalaiset, jotka ei käytä Young livingia, niin mitä ne käyttää siivoukseen, mitä ne käyttää pyykinpesuun. Ja kun mä tein ton kuvan tosta, tosta vaihosta, niin mun mielestä oli tosi hauska etsiä noita tuotteita, että mitähän Suomessa käytetään vaikka niin pyykinpesuaineet. Mikähän on yleisin pyykinpesuaine, mitä käytetään? Minulla ei ole mitään tietoa. Sitten mä huomasin, että, että otanpa tuo, kun sitä, sitä tuli niin monesti vastaan joku omo. Mutta anyways, minulla ei ole mitään tietoa niistä, koska mä käytän viisi pyykinpesuainetta. Ja tästä yhdestä pullosta, niin sä pystyt saamaan, purkista pystyt saamaan kolme pyykinpesuainetta, niin kun, kun sä teet tästä ää, laimennat tämän. Ja sitten elämä on muuttunut luonnonmukaiseksi. Eli mä voin olla huoletta kotona omia, oman perheeni kanssa, kutsua ystäviä kylään, ö, eläimiä, koska me tiedän, että millä me pestään lattiat, seinät, ikkunat, kaikki, niin on luonnonmukaista, ne on hyvää, ne on turvallista. Mutta sitten myös, nehän menee kaikki siivousaineet ja kaikki muut niin, niin viemäriin tonne pois, niin ne jatkaa sitä työtään siellä, eli se on myös luonnolle hyvä. Eli... Valinta, joka mä tänä päivänä teen itse asiassa, edesauttaa sitä, että mun lapsilla ja kaikilla meidän lapsilla ja lasten lapsilla ja naapurin lapsilla on parempi tulevaisuus. Joten se on se pienellä valinnalla mä voin tehdä sen. On monia asioita, joihin mä en voi vaikuttaa, mutta mä voin vaikuttaa siihen, mitä mä kannan mun ovesta sisään. Ja mä oon päättänyt sen kymmenen vuotta sitten, että mä en kanna yhden yhtä pesuainetta tai yhden yhtä myrkkyä ovesta sisään, vaan mä odotan Young Livingilta paketin vähintään kerran kuussa ja sitten se vielä se postipoika tai tyttö, niin se tuo sen suoraan, suoraan mun eteiseen. Joten nautin siitä, että meille tulee hyvinvointipaketti kerran äh, vähintään kerran äh, kuukaudessa. Ja tässä on siis tämmöinen yksinkertainen ja helppo ohjelma siihen, miten, miten tämmöisen ja uudistuksen voi tehdä. Ja kun nyt aloittaa, niin kuuden kuukauden päästä sun koti näkyy, tuoksuu ja on aivan erilainen. Ja mä uskon myös siihen, jopa oman kokemuksen kautta, kun yksinkertaista, yksinkertaistaa elämää, niin siihen tulee myös helppous, siihen tulee aitous, siihen tulee yksinkertaisuus ja sellainen niin kuin tasapaino. Se on jännä juttu. se on jännä juttu, että on, sillä on oikeasti merkitystä. Joten mä suosittelen kokeilua. Musta olisi kiva tietää, että, että koetaanko siellä samoin. Eli hei, kiitoksia. Mahtavaa, kun olit mukana kuuntelemassa. Ja mä toivon, että sä sait tästä uusia ideoita ja vinkkejä niiden tuotteiden käyttöön. Ja, ja siihen, kun kerrot myös kaverille näistä, että hei, tämä saattaisi olla myös sunkin juttu.